Richard Thompson. Terve. Minä olen Anssi Nieminen. Hei, Karin lempiruoka on... Arvaa, mitä me syömme tänään. No arvaan. Kuulostaa korvaraiskaukselta. Kippis. Minä myös nukun täällä. Hei, täällä on Ismo. Tämä on aika iso, eikö olekin? Sinä haluat tietysti tätä rerveellistä suolaa. Sinä olet kalalla. Moi. Minä olen Jumala. Sinä olet narsistinen paskiainen. Ja me ollaan ampumaradalla. Me ollaan ampumaradalla. Anssi! Anssi. Minä ostan kangasta. Omoja. Kastan Jeesusta! Tarjoilija, saanko 1 valkoviinin ja 9 olutta? Niska on kipeä ja päätä särkee joka ilta.